Musta mies on iloinen.
onko sinun mielestäsi tämä viikon jäähy näille nykyajan humoristeille, onko se oikea keino kitkeä tällaista, voisiko sanoa, uutta kansalliskulttuuria, joka kukoistaa näillä sähköisillä viestimillä, sähköisten viestimien avulla ja näillä virtuaalisilla palstoilla? Asia on niin, että tietynlaisella taidolla voi tehdä vaikka toisen mikseri.netin nettiin. Laittaa sinne sitten biisejä ja vastaa tuleen tulella. Mun mielestä se pitäisi muutenkin niin kuin tehdä, että tekee tommosen uuden mikseri.netin johonkin omaan paikkaan. Ja sit pyytää sinne sitä ylläpidoväkki. Mut onkin itse siellä ylläpidos. Sit on Toni Lundborni. Kyllä. Tosiaan joo. Mun täytyy sanoa tähän väliin semmonen homma, että kun mä nyt on katsellut tätä meininkiä vähän ja tästä ulkopuolelta ja lukenut näitä juttuja, niin täytyy sanoa, että ei se semmonen lynkkausmieliala, ei se kuitenkaan ole niin yleistä tai laajaa, kun se voisi olla tämmöisissä tilanteissa, että on kuitenkin ihmiset, jotka on niinku heti lähteessä lynkkaa ja sitten on niitä, jotka ei ota tätä asiaa itse ja jotkut ei vaan niinku tiedä yhtään, mitä meneillään. Mitä mä oikein selitän tässä? Kerro se mulle. No, sä selität, tää perusasiahan koostuu tisseistä. Siis, kun joutuu unbornatuks, niin sit saa sellaista niinku unborn-pisteitä. Joskus on voinut ajatella säälipisteitä, mut nykyään se on unborn-pisteitä. Siellä kato, tytöt rupee omistaa kuvia toisille, näille unbornatuille. Mut ei ylläpidolle. Onko ylläpidolle omistettu yhtään sellaista kuvaa, joka olisi niinku positiivinen? Siellä on ylläpidolle semmosia homoraiskauskuvia ja kaikkea muuta. Mutta ei oo yhtään semmoista, missä on niinku vähäpukeinen tyttö. Ja se niinku kattoo kameraa ja sanoo, että tää on teille. Ei oo. Niin me haluat tietää, mitä niin näissä syvimmissä fantasioissa ja kuvitelmissa todellisuudessa mennään, mikä näissä ylläpitoon välisissä asioissa. Ja sitten nämä ihmiset, jotka sekaantuu siihen pyöritykseen, mikä siihen liittyy, se on aika semmoinen juttu, että se ei sinänsä ole tämän ohjelman aihe tänään, että jos jatketaan ihan tästä, että miten tämä nyt sitten vaikuttaa, kun nämä ihmiset on tuolla pistetty jäähylle ja semmoinen. No, ensinnäkin pitää ajatella kysymystä miksi. No koska meidän ajattelumme tarvitsee tilaa. Kyllä asiat loppujen lopuksi on paljon ihmeellisempiä kuin mitä muistetaankaan. Mutta eri ammattien huono puoli, näin niin kuin ylläpidon toimijakin voi pitää ammattina, on siinä, että niissä saadaan selville jotain ja aletaan pitää sitä välttämättömänä totuutena. Näin niin kuin esimerkiksi säännöt kuuluu siihen ja että kun loukkaa sääntöjä, eikä tarvii edes loukatakaan, niin sitä pitää välttämättömänä totuutena, vaikka se on vain siru ihmeestä. Niin kuin esimerkiksi verovirkailija voi pitää verotussysteemiä lopullisena asiana, vaikka se on vain yksi maailman ihmeellisyyksistä. Lääkärit sanovat tietävänsä oleellisen ihmisestä, vaikka ne eivät osaa parantaa psoriasista. Tuomarit suhtautuvat tuomiolaitosideaan kuin lopulliseen totuuteen, vaikka se on vain yksi systeemi pitää tämä ihmisten maailma jotenkin kasassa. Joo, mä ollaan tässä edetty tässä keskustelussa nyt siihen, että pitää alkaa miettiä, että jatketaanko me tästä enää, että jos nyt mä katsoisin tästä, että mulla on tässä tämmönen ajatelma, millä voitaisiin tuoda lisää niinku syvyyttä ja ehkä toisenlainen näkökulma tähän aiheeseen, että mietitään vaikka tämmöistä juttua, että oletko itse oman elämäsi mieli, että esimerkiksi sinulla on idea, että olet olemassa, ja että siitä kasvaa sinun elämäsi mielekkyys, vai niin, että sinä ylipäätään on jokin idea, että olet olemassa? Mitä mieltä saat tästä? Annetaan seuraavan
musiikkiesityksen puhua puolestaan. Tässä kultatähti ja siunaus. Tämä oli kultatähti ja siunaus. Jos palataan varsinaiseen aiheeseen, tää niinku tää, mikä meillä on tässä ollut tää unpornausjuttu täällä foorumeilla, niin mulla tuli tossa, kun mä kuuntelin tätä biisiä, niin tuli semmonen olo, tai tuli semmonen ajatus, että just liittyen tähän aiheeseen, mikä meillä on, että ihan tämmönen niinku, ihan perustavaa laatu oleva pohdinta nyt, että oletko eri mieltä? Kenen kanssa? Ja miksi? Niinku tätä kannattaisi varmaan miettiä ihan, että mitä sä haluaisit sanoa tähän? No, auto on auto, kitara on kitara, kynttilä on kynttilä, 2 kynttilää on 2 kynttilää. Mitä näillä kaikilla on yhteistä? No se, että ei sillä ole mitään väliä, mitä näillä on yhteistä. Siitä pääsemme tähän ajatukseen, että ihminen kaipaa matkaseuraa. Matkaseuraa voi olla virtuaalimatkoilla, kuten esimerkiksi Mikseri.netin foorumeilla. Siellä kaivataan matkaseuraa.
Joskus takapenkin räpättäjät saattavat käydä hermoille, mutta se ei poista heidän ihmisoikeuksiaan. Lastakaan ei jätetä oikeasti seuraavalle linja-autopysäkille, jos lapsi siellä vähän vinkuu, vaan lapsi saatetaan ehkä jättää hetkeksi siihen ja tulla hakemaan takaisin. Mutta ei anneta piiskaa. Nykyään siitä saa vankeutta, ei kun sakkoja. Jännä, että sä toit lapsiteeman tähän, koska tähän on ollut nyt aika arka paikka niin kuin tässä nyt voisiko ihan sanoa, että no ei nyt mennä viikkoihin, mutta mennään ihan viime päivinä ollut tässä yleisen keskustelun aikana aika arka paikka. Että pitää oikeastaan sanoa, että niinku, ihan nämä viimeiset ulosheitot tuli ihan tästä, käsiteltiin lapsiaiheita, sanotaanko ehkä jollain hyvin modernilla tavalla, tai niinku ajattelematta sitä, että kaikki yksilöt tässä meidän yhteiskunnassa ei ehkä ota näitä asioita samalla tavalla itselleen, tai siis ei välttämättä edes ajattele tämmöisiä juttuja. Mutta tää lapsiteema, mulla on tähän lapsiteemaan lapsiteemaan liittyen, niin mulla on ajatuksia, että mitä kannattaisi taas lähteä miettimään tässä, että niinku tämmöistä voitaisiin lähteä pohtimaan tästä, että millainen on niinku riittävän hyvä lapsi? Millainen se niinku, että ehkä kaikki lapset joka tapauksessa, niin kuin vastasyntyneetkin vai voiko olla riittävä? Mikä on riittävä hyvä lapsi? Tähän mä haluaisin ehkä jatkaa tätä keskustelua niin kuin tästä. Kuitenkin silleen voitaisiin linkittää se jotenkin tähän, mitä nyt on tapahtunut täällä foorumeilla tässä nyt parin päivän aikana. Riittävä lapsi on tarpeeksi syvä mieleltään. Riittävän lapsen mielessä vilkkuu valo. Toinen valo ei vilku, toinen valo vilkkuu. Olennaista on, että valot ovat olemassa. Tässäkin tapauksessa lapsi kaipaa matkaseuraa. Voi olla mukana vain 1 tai 2. Niin, siis tarkoitan, että 1 tai 2 lasta vai mikä tämä sun ajatus oli tässä? Jumala on 1. Jännä juttu, että toi Jumala. Mulla on tässä tämmönen ajatus tuli siitä, että mieleen, että leikitään tämmöistä ajatusleikkiä. Tai pidetään tänne, että kuvitellaan, että ei ole Jumalaa hyvien päämäärien tukena. Onko tässä niinku tää teologia jotenkin mieletöntä sitten? Että niinku näin? Siis teologia on kuin valokuvagalleria, on kuin julistegalleria, on kuin julistekokoelma. Teologia on kuin editoitu meitä varten. Teologia on kuuma. Teologia on vuosikymmen. Teologia on vuosisata. Teologia on pimeydessä. Teologia on vuonna 2029. Teologia on tällä planeetalla. Teologia on lopullinen suunnitelma. Teologia on uudelleen muokattu. Teologia muuttaa menneisyyttä. Teologiaa tarvitaan johonkin. Teologia ei tunne sääliä, ei tunne kipua. Teologia on pysäyttämätön. Teologia loi tuhoajan. Aika jännä. Otit tuon tuhoajan vertauksen. Voisi sanoa, että mä lähtisin siitä ajatuksesta, teologia loi Jumalan. Sä lähdet siitä ajatuksesta, teologia loi tuhoajan. Mutta siis mun mielestä toi on tosi hyvä ajatus, että totta kai nehän voi olla sama asia. Toiselle jumaluus, kaikki ne hyvyydet, kaikki ne miten liittyy, se tuhoa toisen persoonan mielelle tai jotain tämmöistä. Mulla tuli tosta niinku mieleen taas se, että niinku, onks mahdollista, että puhutaan nyt Jumalasta? Eihän sua haittaa tää, että niinku,
Ei ollenkaan, ei ollenkaan. Onko niinku edes mahdollista, että Jumala onkin näkymätön ja siksi sitä ei ole helppo huomata? No, se lähtee tästä tuhoaja-ajatuksesta, se, että Jumala oli jo. Hän on, mutta vasta teologia on luonut sen tuhoajan. Jumala itsessään ei ole tuhoaja, mutta teologia on luonut tuhoajan. Teologia on luonut myös tuhoajan. Tuhon aika koittaa vielä. Aika on lähellä, ehkä toiset sanovat näin. Toiset jaksavat vielä pukeutua naisten vaatteisiin, vaikka ovat miehiä. Toiset asuvat Amerikassa, toiset asuvat Italiassa, toiset ovat mafiamiehiä, toisilla on aurinkolasit, toisilla loistaa aurinkolasin linssistä CSM 101. Nyt menee tosi profetiaaliseksi tää, menee vähän niinku aiheen ohi, mutta mun mielestä tää on tosi mielenkiintoinen silti, että me ei niinku tarvitse tästä lähteä ollenkaan nyt niinku käveleen mihinkään helvetin vastarantaan tai et näin. Että voidaan niinku jatkaa tämmöisellä kysymyksellä, että mulla tuli tosta mieleen ihan äsken, että onks niinku Jumalan hallitsemistapa niinku tälle kevyesti sanot management by perkele? Et mitä mieltä sä oot tästä? Jumaluus tulee erotiikan kautta osalle ihmisistä. Jumaluus tulee erotiikan kautta useimmille ihmisistä. Jumaluus tulee suudelman kautta osalle ihmisistä. Yritätkö sä sanoa sit että se, niinku, se on se perkele on se erotiikka siinä? Perkele on se punainen viiva kahden erotiikasta viehättyneen välillä. Perkele on se voima, joka repii nämä kaksi erotiikasta nauttivaa riekaleiksi. Perkele tuo tekstin mukanaan punaisen viivan kautta. Perkele on kohtalokas viehätys. Hyvä toi sun perkele veto tähän, että mulla tuli oikeastaan siitä mieleen niinku tämmöisiä ajatuksia, vähän niinku erotiikasta, että esimerkiksi tää juttu, että mietis tätä, että voiko niinku olla itsekseen seisovia arvoja, niinku silleen, että itsekseen niinku ihan on siinä, että niinku miksi, ja että voiko näin olla, ja mitä seisoo itsekseen, mitä sä luulet? Kyrpä! Se oli aika, mun täytyy sanoa, että se oli aika hyvin kiteytetty tämä ajatus siihen, että näin tosiaan on joo. Mut ei meillä tässä muuta, että ennen nyt ihan mennä niinku tähän eteenpäin, että ajatellaan sitä, kuin riippuvaisimme olla, niinku ajatellaan mikserifoorumia, että kuin riippuvaisimme niinku ollaan muista ihmisistä siellä. Että jos me oltais vaan niinku yksilönä siellä tyhjillä foorumilla, niin olisiko se, mitä hauskaa siinä, olisiko sitä siellä enää sitten? Ehkä se keskittyisi johonkin ihan muihin. Niinku toi johtaa semmoiseen, mulle semmoiseen ajatelmaan, että niinku yksin ei niinku opi edes lukemaan. Oikeesti. Toisaalta kuka muu kuin sinä ei voi päättää puolestasi. Myöskään. Onko tässä niinku ristiriita vai on kyseessä paradoksi? Selvitä, että mulle niinku, että mikä on ristiriita ja paradoksi ero? Yksin voi oppia lukemaan, mutta ei aiemmin keksittyä kirjaimiston kautta saatavaa tekstiä. Yksin on, tai kaksin, tai kolmin on kehitetty muutkin kielet. Yksin voi oppia merkitsemään erilaisia merkkejä paperille ja tulkitsemaan sitä sillä tavalla, kuin itse on silloin ajatellut, kuin sen merkin on siihen merkinnyt. Ja tuosta riippuvuudesta. Me emme ole sinänsä riippuvaisia ihmisistä,
vaan olemme riippuvaisia ihmisten taidoista. Ihminen ja tietokone. Ihminen, taito, tietokone. Ihmisen taito luo tietokoneella keskustelufoorumeita. Ihmisen taito luo tietokoneella kyvyn tuoda esiin ajatuksia muiden kuultavaksi. Olemme siis enemmän riippuvaisia taidosta kuin ihmisistä, sillä jos ne taidot loppuvat, mutta ihminen on vielä, niin mitä me muka tekisimme sillä pelkällä ihmisellä? Vaaditaan taito! Aika yllättävä, tosi utilitaristinen toi näkemys tästä asiasta, että se niinku ajattelee, että se näin, että ei se ihminen, vaan niinku se, että mitä se ihminen osaa. Että toisaalta voisi ihan niinku raasti heittää tommosen vastaväiteen, että onko ihminen, joka ei osaa niinku oikeasti mitään, se on vaikka kehitysvammainen, tosi vakavasti vammainen, niin onko se mitä ihmisarvoa? Onko se niinku, että voiko se niinku mitään niinku, voisiko se vaan niinku viedä pois? Mä toisin tähän tämän näkemyksen näkökulman, että esimerkiksi Mikseri.net-foorumin ylläpitäjät, he ovat myös ihmisiä, vaikka heillä ei taitoa olisikaan. Heidän ihmisarvo ei katoa siitä, jos he eivät saa taidollaan luotua meille tuota keskustelufoorumia. Sillä ei siis ole kysymys siitä, onko ihmisellä mitään, itsellään mitään. Niin, joo, mutta hyvin sä väistelit tätä mun kysymystä. Mutta ei se mitään, tää on yksilön näkemyksiä, näistä pitää miettiä, että mikä on se juttu silloin ja se skenaario, missä pelataan. Mutta ihan tähän loppuun vielä tämmönen, että mulla on niinku mulla on tässä lista ihmisistä tässä tämmöisiä vaikuttajia yhteiskunnassa ja uskonnossa ja näitä, eihän näitä kahta asiaa voi erottaa, mutta siis kuitenkin, mitä se niinku, kuka sun mielestä on todellinen niinku, sanotaan visionääri, että mulla on tässä äiti Teresa, Jorma Ollila, Jari Sarasvuo, Kirsti Paakkanen, Matti Vuori, isä Ambrosius, Paavo Lipponen, Esko Aho, Elisabeth Rehn, Heidi Hautala, Tarja Halonen, Mikko Kuustonen, Jaakko Heinimäki, Terho Pursiainen, Leena Palotie, Anne Fried, G.H. von Wright, Ludwig Wittgenstein, Martin Heidecker, Paavo Ruotsalainen, Duns Skotos, Hildeberg Wingeliläinen, Apostoli Paavali, Jeesus, Mooses, Maria Magdalena, Eeva. Tää on erinomainen miten sä toit esille nämä nimet. Eli äiti Teresan kautta Eevan kautta äiti Teresaan. Ja sillä välillä Leena Palotie, Elisabeth Rehn, G.H. von Wright. Voisin kuitenkin väittää, että siihen väliin mahtuu muun muassa Isabella Rossellini, Chloe Webb, Adrian King, Harry Crosby, Miguel Ferrer, Nancy Allen, Peter Weller, Bonnie Bedelia, Richard Donner ja Glenn Close. Tuossa tuli hyvin toi, että niin populaarikulttuurin vaikuttajia ne pitää myös ottaa huomioon, koska ne on oikeastaan voisi sanoa, että ne on ehkä suurempia yhteiskunnallisia vaikuttajia nykyään kuin äiti Teresat ja paavit ja mitä näitä on näitä näitä tämmöisiä, ja sitten on nää, tietty kaikki nää, mutta niin kuin ollaan Mikserissäkin huomattu, että se niin useimmiten keskustelut koskee just jotain, mitä mä nyt sanoisin, joku hip-hop-artisti Yhdysvalloista ja joku tällainen suomalainen poppari, mitä näitä on Tuisku, Paavo, en mä mitään Paavoa tiedä. Niin, että kuitenkin silloin suurempi merkitys varmaan nuorisoelämässä ja miten niin näkisit, miten tämä niin poppareiden, popkulttuuri-ikoneiden ja näiden vaikutus niin tähän unporn tapahtumaan, niin mikä se on se kytkös?
No, näinkö sä mainitsit näitä nimiä taas? Ja mainitsit myös Paavon. Voi mainita tähän Paavo Westerbergin, joka liittyy myös rockmusiikkiin siinä määrin, että hän näytteli TV-sarjassa Ruusun aika Illiä. Hänellä oli pitkät hiukset. Hän oli rock-mies. Hän ei olisi ottanut. Hän ei olisi tehnyt. Hän ei olisi lyönyt maassa makaavaa. Toi maassa vakava vertaus mä ihan ottaisin näihin henkilöihin, jotka on suljettu tästä kommunista siihen pihan puolelle. Niin sanotusti niinku voidaan katella kurkkiin sinne sisään, mutta ei niinku kuulla mitä ne sanoo siellä ja ne ei kuule sua. Että tästähän tulee mieleen tämmönen, voisiko sanoa tosi purmalainen sorto. Tai joku tällainen niinku historiasta voidaan lukea. En mä nyt tarkoita tätä, mikä liittyy tähän 80-luvun, 70-luvun näihin juttuihin ollenkaan. Että mennään ihan tonne noin niin, muutama sana aivan paljon kauemmas vielä. Siihen johonkin, mä tiedän mitä, joku tällainen vuosi, mutta kuitenkin niin. Mikä se on se kun ajatellaan näin, että kuljetaan tässä meidän, tää on nyt ihan viimeinen, vähän kevyempi tämmönen tähän loppuun, niin mitä sä ajattelet, kun tässä kuljetaan tässä meidän universumissa, mennään eteenpäin, mennään taaksepäin, mennään vähän mihin suuntaan sattuu milloinkin, mitä sä ajattelet semmosesta, että niinku, onks maailma todellisuudessa niinku mieletön? Ihan niinku mieletön, että tai siis, tiedätkö, mitä tässä tarkoittaa todellisuudessa, mutta että niinku, onko se maailma niinku todellisuus mieletön, subjektiivisten tunteiden vastakohta? No siis, sehän näkyy jo siinä tosiasiassa. Kuten jo sanoit, että voi kurkata sisään, ei voi kuulla. Sama asia on, nainen on raskaana, sisään voi kurkata, mutta lasta ei voi kuulla. Siis tää mun kysymyshän oli, että että onks niinku maailma todellisuudessa, onko se olemassa? Maailma on olemassa sille lapsellekin siellä äidin vatsassa. Maailma on erittäinkin olemassa sille penetroituvalle asialle, joka saattaa vahingoittaa sitä lastakin siellä sisällä. Sikiövaiheessa voi lapselle käydä huonosti. Sikiövaiheessa voi lapsi tuhoutua penetroitumalla. Sikiövaiheessa voi raiskata luontoa. Sikiö voi raiskata äidin. Puhun nyt näin niin kuin, anteeksi, tää nyt tämmönen vähän karkeat kielikuvat, mutta puhun näin niin kuin mentaalisella tasolla. Lapsi sikiönä raiskaa äidin mieltä, korruptoi äidin mieltä. Äiti saattaa ajatella, että maailma on tietynlainen hänen lapsensa takia. Äiti saattaa ajatella, että hän itse on tietynlainen sen lapsensa takia. Lapsi on siis raiskannut äidin verisesti. Ja verellä tarkoitan vahvuutta, löysyyttä, hitautta, nopeutta. Oikeastaan mä tykkäsin noista sun karkeista kielikuvista, koska maailmahan ei todellakaan ole mikään hiottu pallo. Tää on tosi kulmikas tää ja särmikäs. Mut meillä alkaa nyt ohjelma-aika loppuun ja mä voisin päättää tän hienon keskustelun Fridtjof Nansenin kauniisiin sanoihin. Kuuluu näin.
Näistä varoittavista äänistä huolimatta, ja vaikka yleinen mielipide leimasi koko aikeen hullutukseksi, oli kuitenkin suuri joukko niitä, jotka halusivat mukaan.
Talvila hipput tipput tappuu, ämpöt tippuu hiljalleen.
Oh, yeah, go for it. Oh, fuck. Feeling in the blue leather. Eyes of my feeling in the blue leather. Oh yeah, baby. Yes, feeling so fucking. Mitä? Yeah.
One more time! Hurrah! Vedän niskaani nahkatakin, se menee päälle nipin napin. Nyt aika on päivä aloittaa, kun taivaalla vielä loistaa kuu. Avanta käännän, tunnen sen, hevoset herää, kuulen sen. Tämä kuninkaiden vaunu, yön sankareita kuljettaa. Dieselimen suraivoa, näitä vikipolkuja nuolassa. Asiakkaani mua odottaa, ja duunialla painassa. Dieselimen suraivoa, näitä vikipolkuja nuolassa. Asiakkaani mua odottaa, ja duunialla painassa. Sateisen kaupungin valot, näkymättömät varjot ikkunoissa. Valokeloihin piirtyy hahmoja, aamuöisellä kotimatkalla. Pehmeä punainen blyysi, se mua hellasti syleilee. Ikävä ei ole minnekään, mun koti on toiston itää. Dieselimen suraivoa, näitä vikipolkuja nuolassa. Asiakkaani mua odottaa, ja duunialla painassa. Dieselimen suraivoa, näitä vikipolkuja nuolassa. Asiakkaani mua odottaa, ja duunialla painassa. Dieselimen suraivoa, näitä vikipolkuja nuolassa. Asiakkaani mua odottaa, ja duunialla painassa. Dieselimen suraivoa, näitä vikipolkuja nuolassa. Asiakkaani mua odottaa, ja duunialla painassa. En jaksa tästä unesta herätä. Nyt kun pimeys maille laskeutuu. En jaksa tätä elämää kohdata. Pitkä on matka tältä pohjalta. Rakkauden pyörteet miestä vie. Miestä vie. Kaipun tunteet miestä syö. Miestä syö. Rakkauden pyörteet miestä vie.
Marietta, minun rakkaani, toisen löysi ja niin lähdit. Marietta, sua rakastan, tuuthan takaisin, on sulle oikea. Marietta, oi Mariettan muu. Marietta, oi puolukkain muu. Marietta, oi sua rakastan. Marietta, oi sua ikävöi. Marietta.